Tervehdys Video Spacein katsojat! Jälleen kerran ollaan katsottu vähän elokuvia Abbasin kanssa. Tässä on sateinen kesäinen päivä, helvetin hiostavaa ja myrskyisää, joten se on oikein sopiva päivä katsella vähän lisää poliisiaiheisia elokuvia. Viimeksi tosiaan katsottiin vähän Lastentarhan kyttää ja nyt sitten saatiin siitä ehkä inspiraatiota. Nyt tarvii vähän ehkä jotain ehkä vastapainoksia tai niin, muuta. Ehkä vähän jotain muuta, joten... Oi. Aloitimme siis tämän maratonin katsomalla meidän suosikkielokuvamme, eli Abel Ferraran 92 vuoden elokuvaa Bad Lieutenant, eli suomeksi paha poliisi. Ja tässähän näyttelee... Vuodelta 92. Joo. Harry Keitel näyttelee tässä niin kuin kyttää, joka... No, tää on hyvin simppeli juonelta. Eihän tää niinku periaatteessa, mä en oo ikinä oikein pitänyt tätä, tää on mikään tarinaelokuva. Tää on niinku fiilistelyelokuva. Tiedätkö sä, jokut elokuvat on, se kuvaa niinku ikään kuin semidokumentaarisesti. Tämmösen yhden henkilön, muutamaa päivää tämän yhden henkilön elämässä sitten. Ja tässä tapauksessa se on tää kyttä. Tällä ei ole mitään nimeä tällä hahmolla. Joo, ja siis sillä on ihan hirvittävä huumeongelma. Kaikki menee heroiinista kokkeliin ja viinaan. Aamut alkaa viinalla. Joo. Sit sillä on totta kai... Jos on muitakin ongelmia, niin peli. On peli, uhkapeliongelma. Uhkapeliongelma. Ja onnistuu sitten alamaailman kanssa sekoittamaan asiansa ihan kivasti. Joo. Ja samaan aikaan kaupungilla sitten siinä yhdessä kirkossa raiskataan nunna, joka sitten varastaa kaikki uutislööpit sieltä kaupungissa. Ja hän lähtee sitten tutkimaan sitä tapausta, mutta tutkiminen sitten meneekin vähän silleen, että se lähinnä vaan menee paikasta toiseen vetään kamaa ja sun muuta tekemään moraalittomia asioita. Kyllä. Ja totta tosiaan, niin kuin, kuten nimikin viittaa siihen, tämä on kyseessä siis kaiken tämän peli- ja huumeongelman niin kuin pohjalla. Tämä on siltikin niin kuin rikosetsivä kuitenkin. Ja tosiaan, kun mä tykkään siitä, kun se kuulee, kun se nunna on raiskattu, niin se, no mitä vittua sitten, että niin kuin, tässä kaupungissa raiskataan 20 muijaa päivässä, että mitä sitten, jos oli pingviinin puku päällä. Niin kuin, siis, tämä on niin kuin, tämä moraali tässä. Niin, niin. Joo, siis niin kuin, ilman muuta tässä on keskiössä niin kuin siis Harvey Keitel ja sen näyttely siis. Huhhuh. Mä en siis ei tuu mieleen toista, joka näyttelisi niin hyvin tämmöistä äijää, joka on niin kuin ihan sekaisin. Niin. Ja siis niin kuin jos Oscar olisi pitänyt mennä. Kummalle muuten olisi pitänyt sun mielestä mennä, tälle vai Anthony Hopkinsille silloin Silence of the Lambs? No kyllä mielestäni siis... No mä ymmärrän, se on paljon isomman profiili elokuva. Ehkä niinku iso... Mä käytin niitä vertailussa, koska samaan aikaan ne oli siis niinku periaatteessa. Niin, mutta joo, onhan se Hopkins on todella loistava siinä omassa roolissa. Tää on taas semmonen rooli, mitä oli täysin ennen kuulumatonta. Joo, ja nyt mun olisi kyllä vaikea nähdä, että tää voittaisi mitään Oscareita, tämän tyylinen elokuva, että siis... Mutta palkintojahan tää on voittanut, ei siinä mitään. Että, mutta se on taas ihan erilaisia. Joo. Pestari, mutta... Ja siis niinku... Niin kuin sanoit, että Abel Ferrara seuraa tällä kameralla, siis mitä se tekee vaan? Se ei yritä mitenkään tuomita, siis tämän, eikä mitenkään avata tätä hahmoa. Se vaan on. Ja siis, tässä ei ole mitään sellaista selittelyä. Sillä olisi joku repliikki, että okei, siksi mä teen, koska mä olin niin ahdistunut tällä. Ei siinä mitään, siis se vaan on semmoinen. No siis vähän niin kuin taustoja kävi, niin alun perin tätä oli suunniteltu vittu komediaksi, missä näyttelee Christopher Walken. Mun on tosi vaikea nähdä tätä komediana, mutta tavallaan tässä on kyllä, niin kuin, jos on synkkää huumorintaju, niin tässä on hauskatkin hetkensä kyllä. Ja se niin kuin kaikki kumpuaa tästä, niin kuin, kuinka niin kuin, tiedätkö, low tämä on tämä Arvi Keitel. Siis tämä on yksi sliisiimmistä elokuvista varmaan koskaan. Ja tässä näytetään ehkä harmattomin kuvaus myöskin esimerkiksi New Yorkista. Että, niin kuin, että miten vitun ruma se paikka on niin kuin pahimmillaan. Joo, ja sitten tässä on kohtaus, missä Harvey Keitel pysäyttää nämä kaksi... tyttöä, joka on niin kuin, tullut bileistä sitten, ja sitten se alkaa kyselemään, että kenen onko auto... Onko teillä huumeita, ja onko tämä sun isä, onko isäsi tietoinen, että sä oot juovuksessa ajamassa autoa? Joo, ja sitten se niin kuin, katsoja ei oikein tiedä, niin kuin, mihin tämä on menossa, ja sitten se pikkuhiljaa alkaa selviä tätä, että ei vittu, yritääkö se nussia niitä, mutta ei se yritä. Sitten se vaan niin kuin, saada pyllistämään niille ja tekemään seksuaalisia tekoja, että hän voi vetää käteensä. Niin, että näytä persettä ja näytä kieltä, ja sitten se alkaa niin kuin, tumputtaa. Siis, tämä on niin kuin, aivan niin kuin mind-blowing. Niin. Niin siis kohtauksesta tekee vielä vitun absurdin siitä, että koska Repsikan puolelle Mimmi, niin on Abel Ferrara, eli ohjaaja, niin oma tytär. Joo. Täytyy sanoa, että arvostan tämmöistä elokuvan tekoa kyllä jo. Pidetään asiat siis, suvun sisällä. Ja. Joo. Mutta tämä ei missään nimessä ole kyllä kauhean kevyt elokuva. Siis tässähän huomaa, että tässä lukee
tonne, niin ei se näyttää. NC-17. Tämä ei ole ikinä saanut R-ratingia. Tuohon 90-luvun alkuaikaan se oli sillä tavalla, että niin pystyttiin niin esimerkiksi iso studio Lionsgate pystyi julkaisemaan NC-17. Se ei ollut vielä niin semmoinen, tiedätkö, vähän niin kuin X-rated leima. Mm. Ja tiesitkö sitä opasta, että siis kalleihan ja siis niin kuin isoin budjetti, isoin floppi NC-17 ikärajalla on? En tiedä. Paul Verhoeven ja Showgirls. Okay. Eli se vähän niin kuin... Mä ymmärrän nyt kyllä niin kuin siis kaavan ymmärrän, niin. Miksi se on... Mutta se tavallaan lopetti niin kuin siihen paikkaan sen, että niin kuin enää ei tehty NC-17 näin aikaan studiotasolla. Mutta siis joo, mä en yhtään ihmettele sitä ikärajaa. Mm. Että siis tässä on myös kaksi hyvin yksityiskohtaista huumeiden käyttökohtausta. Joo, se on vielä niin kuin yhdellä otolla niin. Tai kumpikin joo, olla. Joo, ja etenkin siis niin kuin, niin. Mä alan ymmärtämään, miksi ne on leikattu. Ei ehkä välttämättä niin, siis, sen takia, mitä sä näet siinä, siis silleen, että mennään, neula menee sisään tälle, vaan sen vittu, että miten yksityiskohdasta näytetään, miten sen vitun paukku valmistetaan ennen niin, kuin sä kiskasit sen sisään, ja niin, millä tavalla se kannattaa kiskoa niin, sisään. Ja polttamalla vai niin, ruiskuttamalla. Niin. Mutta se, mihin siis Apassi viittasi, oli tähän suomalaiseen videokasettiin. Mm. Eli tästähän leikattiin 6 minuuttia. Joo, yli. Joo, kummakin nämä... No, tossa se näyttää... Niin. 96 ja tässä se näyttää... 85, mutta no tietysti... Mutta siis on... mä oon lukenut aika luotettavasti. Mä en muista mistä, mutta mä muistan, että siinä on ne aika luotettavia noin... leikkaustiedot, niin olisi ollut joku 7:11. No okei, joo, voi olla, mutta siis erittäin paljon niin, kuitenkin. Mm. Ja se kaikki koskee tätä huumeiden käyttöä. Eli, kaksi kohtaista kokonaan niin, pois. Mm. Eli tässä tosiaan käytetään tosi yksityiskohtaisesti huumeita, ja sitten tämä aihekin, nunnan raiskaaminen, sekin näytetään, ei kauhean rohkeasti, mutta kuitenkin. Kuitenkin. Ja sitten tässä niin periaatteessa tämä filmin punainen lanka on tässä tämä Mets vastaan, tämä Dodgers, niin. se baseball-peli, missä se koko ajan lyö vetoa, ja se aina menee syvemmälle ja syvemmälle. Katsoja tavallaan ei tiedä, kumpaa tarinaa tässä seuraa. Onko se lähtee 15 niin. tonnista liikkeelle niin. ja päättyy 120 niin. tonniin. Ja sitten se niin kuin toinen punainen lanka tässä on justiin se, tämä nunnanraisko. Se alkaa selvittää sitä. Tavallaan sillä olisi niin kuin, siis niin kuin normaali elokuvassa tämä menisi sillä tavalla, että se niin kuin löytää niin kuin tämmöisen valveutumisen. Sillä on se 30 tonttua siinä rasiassa, mikä se sai huume-kauppialta tai myyjältä. Niin. Ja sitten se saisi 50 tonnia näistä raiskaajien niin, pidättämisestä. Niin, siitä niin, oli sen etsintäpalkki oli niin, 50 tonnaa. Että semmoinen, mitä normaali filmi menisi, on sillä, että okei, hän löysi nyt, tiedätkö, niin kuin valon ja itsensä ja näin. Nyt hän tekee writing ja antaa sille rahat, ostaa itsensä pois tästä pedivälästä. Mutta tämä ei ole normaali elokuva. Se ei todellakaan mene näin. Ei nyt itse sanoa sitä, miten sen lopussa tapahtuu, että niin kuin, jos ei ole joku, joka näkee tätä. Mutta mä näkisin, että tämä niin kuin on, kysymys on niin kuin tämmöisestä niin kuin anteeksiannosta ja synnin päästä. Niin, ja sitten tietää itsekin, että vittu, se on niin kuin kurkkua myötä niin, ja vittu kusessa ja paskassa, että niin. Niin kuin, jos mä edes noin 2 tuolta niin. saisin niin kuin pois tältä raiteelta. Niin, mutta se pystyisi tavallaan ostaa itteensä ja pystyisi saamaan itselleen tyydytyksen siitä, että se kostaisi tämän nunnan puolesta. Mutta mä veikkaan, että siinä kyseessä on se, että niin kun, hän kokee saavansa niin kun, synninpäästöä sillä, että se tekee, mitä se nunna haluaa sen tekemään sitten. Mm. Että niin kun, tavallaan, että se ei, hän saattaa olla täydellisen paskapää, mutta niin kun, ei niin paskapää. Että se on niin kun, viimeinen hyvä asia, mitä se tässä maailmassa tekee. Sitten erityismainintana täytyy sanoa sitten soundtrack. Joo, niin, sulla oli se... Eli se Johnny Hayes vuodelta 1954, hän myöskin sitten menehtyi myöhemmin siinä samana vuonna, niin tämä Forever My Darling, tämä biisi soi, ja se, tämä soi varmaan niin kuin... Niin. Varmaan vartin välein tulee joku pieni pätkä niin. kyseisestä biisistä. Ja tässähän on hyvin vähän musiikkia, että niin. Niin kuin jotain biisejä soi silloin tällä, mutta niin kuin, tavallaan niin kuin, se on ehkä semmoista musiikkia, mikä voisi kuvitella, että soi siinä, niin kuin, että mitä nämä hahmot kuulee. Niin. Esimerkiksi siinä, kun se on sellainen Harvey Keitelin muna, sillä tekee pingviinitanssin. Silloin soi se. Ehkä se soi se biisi siellä tällä. Ja sitten se, kun se kävelee sieltä talosta ja se tulee niin voisi kuvitella, että se soi jonkun boomboxissa. Niin. Mutta joo. Mutta siis anyway, niin... Hieno filmi. Mitä on, mutta siis se, mitä muuta täytyy, mitä tästä leffasta vähän tutkiskeli asioita, niin Ferrara ja sitten se toinen, mikä sitten käsikirjoittajan nimi oli se? Joe Lund. Eli... Joe Lund, niin nämä oli pahimman luokan narkkareita tuohon aikaan, että Ferrara oli sen takia, että hän halusi tietää, mitä hän on kuvaamassa, mutta Lundi oli ollut jo vuosikaudet heroinisti ja Lundihan sitten menehtyi vuonna 1999 kokaiinin ja heroinin yliannostukseen.
Ja semmoinen fun fact, että Joy Lund, hän näyttelee tässä niissä kahdessa kohtauksessa ne huumeiden käyttökohtien pahimmat, mitkä on leikattu tästä pois. Mutta myös Joy Lund nähdään siis Abel Ferraran tässä Angel of Vengeance, siis Miss 45-elokuvassa. Niin, ja tässä se tykittelykohtaus, missä se Joy Lund tykittää, niin se tykittää ihan oikeasti. Siinä ei ole niin kuin... Ja ne on oikeasti ilkeä näköisiä, ne vittu, se sen näkee, se käsi on huonossa kuosissa, että nyt puhutaan ihan aidosti narkkarista. No, että... Siinä olisi kyllä hyvä ohjelman aihe. Parhaat tykityskohtaukset. Mitähän me saataisiin? No kyllä niitä aika paljon. On, justiin katsoin siis Christiane ihan... F. ja Trainspotting ja mutta siis, suomalainen mutta sitten tämmöisen, joo, no se on kova, mutta se, ne kumpikin itse asiassa. Story of a Junkie, niin. Kyllä näitä löytyy. Ja, mutta siis se, että niinku... No, tällä nyt pitäisi antaa nyt arvosana ne. Siis... Mä annan 5 tähtiä. Joo. Mä en tämän niinku rankempaa. Mm. Tää on ehdottomasti top 5 yksi rankimmista elokuvista, mitä mä oon niinku nähnyt. Jälkeenpäin se totta kai on naurattanut ja tälleen, mutta mä muistan, kun mä kakarana tämän ekan kerran näin. Mä oon ollut ihan varma, mitä vittua mä näin. Mm. Ja sitten vasta myöhemmin, kun alkoi asioista oikeasti niinku ymmärtämään, niin sitten... Tämä on entistä enemmän vaan niin kuin se arvo on vaan noussut tästä, että miten vitu hullu leffa tämä on. Siis, että miten tätä on uskallettu miten, tehdä. Ja... Niin, miten tämä on tehty ylipäänsä? Tässä näkyy olevan justiin tässä Kinolorpeta, näkyy olevan It All Happens, Abel Ferrara ja Making of Bad Lieutenant. Täytyy jossain vaiheessa katsoa se. Mitä tykkäsit tästä muuten uusi Kinolorberin 4K:n kuvan laadusta? Oli muuten hyvä. Joo. Se oli ihan vitu hyvän näköinen. Ja joo. Ottaa huomioon tosiaan, että... Että millä se on sitten alun perin kuvattu? Kyllä se filmille on oli kuvattu. Ihan 3:5 filmille on kuvattu. Se oli oikeasti tosi hyvän näköinen. Äänet oli, aluksi oli vähän niin kuin purkissa. Oli se ollut joo. Se vaikutti tosi ihmeellisesti. Siis, täytyy semmoinen... Jäkkä löysi kyllä ihan hyvät. Siis semmoinen, joo, pitää tästä mainita, että siis tässä oli toi Dolby Digital 5.1, mikä on oletusääniraita, niin se kuulosti siltä, että se on väärin ne takakaiutti, mutta se kuuluu niin kuin se niin se tuli perässä semmoinen kaiku. Mutta se ongelma hoituu siltä, kun pisti alkuperäisen stereoääneen sitten päälle, niin se hoituu, mikä on sekin tässäkin. Se ei kyllä haitannut. Että... Include tässä kanssa, joo. Juu, kyllä mä täytyy sanoa, että mä ehkä ihan 5 tähteä anna. Tää on klassikko ja mä oon tämän nähnyt vaikka kuinka monta kertaa. Että ja tuun varmasti katsoa kuinka monta kertaa niin kuin, ehdottomasti niin kuin viihdyttävä Harvey Keitelin rooli suorituksen ansiosta. Ja siis tää armottomuus, mikä tässä on, niin just tämmönen niin kuin, just tämmösen New York Sleaze niin. Parhaimmillaan perkele. Niin ja sit se, kun sä oot silleen niin kuin, onks tää nyt, eihän tässä on väkivaltaa ja niin kauheasti nää, vittu tässä on kyllä kaikkea muuta, mitä ei niin. pienen ihmisen kuulu nähdä. Joo, siis niin kuin ehdottomasti, jos Vilho elokuvatarkastama tarkastelee, niin kyllä ehdottomasti se on se 16 ikäraja, mikä siis on Vilholla maksimi, niin 16 ikäraja, joo, ei tämä ehdottomasti ole killien katsottava. Ja tämä on just semmoinen elokuva, jossa alkaa sitten leikkaantaa, niin mitä sä leikkaisit tästä pois? Niin kun... Siin, täytyy se koko, esimerkiksi se kun ne veti kräkkiä siinä. Mm. Ja sitten herskaa. Mm. Ne oli yhdellä otolla tehty. Nähän olisi näyttänyt siltä, että vaihtaa paikkaa, tiedätkö, kun aletaan niin huumeita valmistelemaan. Joo, mutta mä tarkoitan sitä, että tämä elokuvan yleisilme on just niin kuin näin tämmöinen niin kuin tosi rappeutunut ja likainen, että niin kuin, ei se siitä nyt muutu kauheasti niin kuin lapsiystävällisesti. Jos sä siitä muutaman sekunnin otat sieltä. Tai muutama 10 minuuttia, en tiedä. Mutta joo. Mä annan tälle, kyllä mä räiskäisen sille, räiskäisen, sanotaan 4.5 tähteä. Okay. Kyllä tää on aina hyvä kokemus kyllä, että niin kun. Ja no, multa tosiaan 5. Joo. Koska tää on yksi semmoisista leppoista, että jos multa niin kuin kysytään niin kuin pahamaineisista elokuvista, niin tää on yksi semmoinen, mikä mä mainitsen silleen, kun se tulee apteekin hyllyltä. Helposti, kyllä ja näin. Katsotaan sitten, miten tää vuoden sitten 2000 jotain se oli, niin remake, niin pärjää. Ne, katsotaan, aletaan sitä katsoa nyt saman tien. Herzogki. No niin. Nyt saavuttiin tänne pihalle vähän puhun tästä elokuvasta, eli todellakin katsoimme remakein vuodelta 2010, eli Bad Lieutenant tai The Bad Lieutenant, Port of Call, New Orleans. Eli ohjauksesta vastaa tietysti Werner Herzog. Kyllä, eli tämmönen vähän niinku artistisempi, taiteellisempi äijä ja tehnyt paljon helvetisti elokuvia, mukaan lukien Klaus Kinskin nämä kaikki niinku nämä hulluimmat teokset sitten. Ei ehkä se helpoin ohjaaja, sanotaanko näin. Ei ehkä se helpoin ohjaaja, tääkään ei välttämättä ole se helpoin leffa, mutta ehkä niinku Herzogin mittakaavassa, niin tää on aika... Tää on. Niin, joo. Kyllä. Joo, mutta siis tämähän on vähän samoista aineksista rakennettu elokuva, eli
Nicolas Cage esittää tätä Terrence McDonaghia, eli tässähän toisin kuin aikaisemmassa, niin ei ollut, Harvey Keitelin kytällä ei ollut mitään nimeä, mutta tässä se on tosiaan Terrence McDonagh. Eli... Joo, ja hajottaa tehtävänsä aikana selkänsä. Niin, eli... Ja, sitten, niin. Tota, ja siitä sitten hän saa noita opiootteja sitten selänhoitoon, niin kuin Jenkkilässä on tapana, että äkkiä kun selkä korjataan, niin lyödään pillereitä täyteen ja mies jaksaa. Ja joo. Sitten siinä tulee sitten kaikki muut tämmöiset riippuvuudet, kuten kokaiini ja, niin. Ja crack. Kokaini ja crack ja sitten myös tämä peliriippuvuus on kyllä. Tässä. Että jälleen kerran tämä remake on vähän niin kuin kertoo riippuvuuksista tällä. Ja totta kai elokuvan suola on tietysti Nicolas Cage. Ja... Niin ja siis tässä juonesta vielä sen verran, että tuossa taustalla on semmoinen senegalilaisperhe, viishenkinen perhe, joka on murhattu. Ykkösessä, tai siis siinä alkuperäisessä hän oli se raiskattu nunna, jonka ympärillä. Tässä pyöritään sellaisen niin kuin senegalilaismurhatun perheen ympärillä. Niin kuin. Loppujen lopuksi se perhe jää aika lailla niin takavasemmalle just, sieltä just, näin. Just. Ja, mutta tämän Nicolas Cagein seikkailut ja sekoilut A-paikasta B-hen niin on niin kuin pääosassa joo, tässä elokuvassa. Ja siis niin kuin sanottu, Nicolas Cage on niin kuin se niin kuin, tiedätkö, suola tässä. Niin. Ja siis, niin kuin, kyllähän se on hyvä idea. Mä muistan silloin kun tämä tuli, niin mä ajattelin, okei, tässä on aika hyvä idea tehdä remake ja sitten pistää Nicolas Cage sekoille. Ja tämähän oli sitä aikaa, niin. Tämä oli just niin kuin sitä Nicolas Cagein sitä sekoilukulta-aikaa. Se oli siitä tunnettu, että 2010. Että se sekoilee ihan vitusti ja sitten niin kuin, sitä ehkä vähän muodostu vähän semmoinen rasittava joo. Piirrekin jo tällä ja näin, mutta niin kuin, joo. Kyllä mä tykkään tästä, tässä on monia asioita, mistä mä tykkään. Eli justiin New Orleans. New Orleans, tosi hieno. Ja siis myös Nicolas Cagein tämä roolisuoritus, sillä on muutama aika päräyttävä kohtaus. Kyllä. Se kun se sanoo, että vittu, ammusta vielä kerran. I can see his soul dancing. Niin. Ja sitten, se vetää breakdance. Ja sitten se, että se kiduttaa sitä mummoa tai niinku niin. Uhkailee mummoa, niin että se ottaa sen hengityslaitteen irti ja sitten osoittaa sitä toista mummoa päähän, että vittu nyt kerrot missä se on. Niin. Tämmöisiä pieniä niinku niin tähtihetkiä tässä on, mutta kun, vittu kun mun mielestä tämä leffan ongelma... Vittuun epätasainen. Tämä on epätasainen ja siis tämä on jotenkin niinku hirveän niinku semmoinen rynsyilevä. Tässä on hirveästi aineksia, hirveästi hahmoja ja hirveästi aineksia. Ja siis sitä, että niinku, okei, onko tässä nyt sää huumejuttu pääosissa, onko tässä nyt tämä Valkilmeri, se tutkimus pääosissa. Niin sitten välillä tosiaan kyseli sen senegalilaisperheen perään, minkä takia tämä koko niin kuin roska lähti liikkeelle. Niin, missä se niin kuin on? Ja mä en edes, itse asiassa nyt kun just äsken katsottiin, mä en edes tiedä selvittikö ne sitten. Ei ne muuten selvittää. Kun sehän loppujen lopuksi lähti sitten siitä näin, että se yritti saada kasaan sen 50 tonaa, mitä se oli niin kuin velkaa. Siihän se sitten se leppa niin kuin meni. Joo, ja sitten tässä oli Eva Mendes, joka esittää sitä niin kuin ilotyttöä, joka on sitten tämän niin kuin tyttöystävä, tämän Nicolas Cagein. Niin. Sitten siinä yhtäkkiä tulee, ne yhtäkkiä pöllii siltä joltain, tämäkin on tarpeettoman monimutkainen kuvio, ne pöllii siltä yhdeltä asiakkaalta rahaa, jota näyttelee se äijä, mitä mä en ikinä muista nimeä, se mikä on Boardwalk Empiressä ja sitten tuossa Missy... Michael Shannon vai? Ei, se toinen äijä. Siis tämän Nakin veli. Niin, Naki Thompsonin veli, mikä näyttelee myös tuossa uusimmassa Missionin Impossiblessa. Mutta anyway. Niin pöllii sitä, sanotaan, että joo okei, mun isä on tosi kova niin kuin kiinteistöpäällikkö täällä ja se tuntee mafiosoja. Sitten ne mafiosat tulee perin siltä rahoja. Miksi tääkin pitää olla näin monimutkainen? Niin kuin? Siis, se just että niin kuin, vittu, tässä, siinä missä niin kuin toi Harvey Keitel ja Abel Ferrara filmi, se on tosi ytimekäs. Siis vaikka siinä sekoilussakin. Ja minimaalinen. Niin, mutta tässä on hirveästi kaikkea. Niin kuin, se rönsyilee ja siis niin kuin, on hienoja maisema, on paljon hyviä näyttelyjä. Niin. Brad Dourif on tässä. Kyllä, ja Brad Dourif on. Kaikki on, niin kuin periaatteessa kaikki on ihan kunnossa, mutta kun vittu joku tästä puuttuu ja sitä on niin. Tosi vaikea selittää. Tämä on oikeasti tommonen, tässä tapahtuu liikaa pieneksi elokuvaksi. Kun sä oot tottunut, se alkuperäinen on se pieni elokuva ja minimalistinen, siinä tapahtuu se yksi, kaksi asiaa. Tässä vittu tuntuu, että lyötiin kuusi asiaa yhtä aikaa päällekkäin. Tämä säätää koko ajan tämä Nicolas Cage jonkun kanssa. Ja siis, eikä mä, niin, ja siis, jo mä tajun. On samoilla linjoilla, mutta siis mä en tarkoita, että tämä on niin kuin vaikeasti seurattava. Niin, tämä on vaan sellainen, että tämä ei keskity kauheasti mihinkään. Niin kuin. Se on hirveä kiire koko ajan niin kuin tehdä kaikkea. Niin kuin, kattokaa tätä ja kattokaa tätä ja kattokaa tätä. Ja sitten niin kuin tämä Herzogin nämä tämmöiset taiteelliset kohtaukset. Siinä oli joku kaksi vai kolme. Niin. Että sen lähestymistapa oli vitun outo. Niin siis silleen, että sä teet normaalia elokuvaa, mihin sä tunget semmoisia kohtauksia, mitkä niin kuin yhtäkkiä ei selity millään järjellä. Niin.
Niin just tämmönen liskokamera, joo, mikä tulee. Sitten se ihan niinku viimeinen kohtaus. No niinku... olis sitten tehnyt sen, niin, tiiäksä, koko leffan sillä niin tavalla, vähän niinku uutuurin niin asenteella, niin, tiiäksä, että... niinku, että, mutta kun tässä ei ollut sitä, että niin tää oli ihan peruselokuva, mihin yhtäkkiä lyödään semmoisia, että what the fuck momentia. Niin, niin, niin siis se just, että tuntuu, että toteutuksessakin on vähän sillä, että okei, ei oikein tiedetä, mitä niinku halutaan. Halutaan vähän kaikkea. Niin, kaikkea heitetään sekaisin näin. En mä tiedä. Niinku... Mä haluaisin tykätä tästä. Ja mäkin haluaisin. Mäkin, mutta niin kuin en mä oikein tykkää tästä. Sitten mä... pituus oli liikaa. 2 tuntia. Se on, se on liikaa. Ja tuntuu pitkältä, kyllä. Kyllä, ja tuntuu, joo, niin, kyllä. Mutta mä lyön tälle 2,5 tähteä. Mä olin ihan samaa sulle sanomassa, että 2,5 tähteä. Että niin kuin ei pysty kolmoseen. Melkein 2,5. Niin. Paskana päivänä 2. Nyt on hyvä päivä ja 2,5. Niin, niin. Siis mä, vittu, kun tää keskittyisi niinku pelkästään tähän Nicolas Cageen ja siihen. Se olisi jotenkin niinku rakennettu paremmin se rakenne siihen, että se meni koko ajan hullummaksi. Ja sit sä niinku ymmärtäisit se, että okei, tässä nyt alkaa pikkuhiljaa olen steiksit pöydällä. Niin. Mutta sitten tässä vielä niinku just joku 20 minuuttia ennen loppua, niin sit se kääntyy, että okei, kaikki meneekin tosi hyvin. Niin, niin. Okei, mä en odottanut tätä, mutta tosi niinku kummallista. Siis sillä lailla, joo, ja sitten, en mä tiedä, mun mielestä sekin oli vähän jotenkin outo, että se kusettiin sitten loppujen lopuksi kaikkia. Niin. Eli siis niinku, ja tuskin olisi muuten selvinnyt, jos niinku järjellä ajattelisi, sä oot kusattanut noin paljon rikollisia, niin, sun just... muuten sä selviät ihan noin vaan tosta. Niin, ja niinku tuskin sä selvisit niinku vittu edes viikkoa tossa kunnossa niinku poliiseissa, edes niinku USAssa. Niin. Joku sanoi, että hei, tää mies ei voi työskennä. Tää on koko ajan ihan vitu sekas. Niin. Se olisi vähän sama, kun mä menisin vittu Soravaan ja pistäisin spliffiksen, niin saatan töitä. Niin, et sä oot töissä enää kauhean kauan. Sä et edes työpäivää loppuun töissä. Anyways. Eikä siinä muuta niinku. Siis tämmöset oli meidän paha poliisit ja ehdottomasti Harvey Keitel kannattaa katsella. Kyllä. Tää kannattaa katsoa, jos on ehdottomasti Nicolas Cage-fani, niin kannattaa siinä tapauksessa katsella. Niin, joo, Nicolas Cage on se. Joo. Palopilkku tässä. Mutta mennään hei seuraaviin aiheisiin, okay, sitten seuraavassa jaksossa. Eli hei, katsojilta tuli lahjoituksia. Kuule, tuli psykojatko-osat. Niin katsotaas kuulu. Seuraavalla kerralla katsotaan psyko 1 ja 2. Toi mulla ennestään olikin jo. Ja sitten vielä niinku spyko 3 ja 4. Että niinku, nyt pistetään. Seuraavassa jaksossa pistetään, sit kun taas Apasin kanssa tullaan niin ruutuun, niin pistetään vähän psykoa tulille sitten. Ja niin. Mitä sä siihen sanot? Todellakin, ei mitään. No, niin. Ensi kertaan. Ensi kertaan sitten ja palataan sitten ja katso tässä seuraava video. Kysy, jos tuli jotain kysyttävää. Tykkää tietysti ja tilaa kanava. Se on moro meiltä. Sana kiertää. Moris. Yeah.